Tervetuloa Pinkki ja Porinaa podin pariin. Tämä on meidän toinen jakso ja tänään me puhun tulevaisuudesta ja unelmista. Ollaan lakkiaisviikonlopussa. Minä muistan vieläkin sen oman lakkiaisyön. Käveltiin pikkuhuppelissa yökerhosta kaverin kotiin. Oli vielä valosaa, kaupunki oli aika hiljainen ja tuntui, että kaikki elämässä on mahdollista. Ihan koko maailma on avoinna ja minusta voi tulla ihan mitä vaan. Seuraavana aamuna, kun sitten Darrassa tuli kotiin ja äiti tyrkkäsi imurin kätteen, että alahan siivota juhlapaikkaa, niin ihan just sillä hetkellä ei tuntunut kaikki maailmassa mahdolliselta, mutta tavallaan just se viikonloppu oli se, kun maailma oli täysin auki. Ennen lakkiaisviikonloppua oli jo tietysti käyty tekemässä kirjoitukset, oli saatu arvosanat niistä, oli haettu moneen paikkaan jatko-opintoja varten ja oli käyty jo useimmissa pääsykokeissakin. Mutta just sillä hetkellä ei ollut vielä tietoa siitä, että mihin tulee pääsemään opiskelemaan ja elämä oli täynnä yllätyksiä. Meillä on paljon ollut puhetta siitä, että nuorilla menee heikosti. Nuoret on ahdistuneita, masentuneita, ne ei osaa enää kirjoittaa, eikä ne osaa edes lukkeekaan. Ne on uusavuttomia. Nuorten tulevaisuususko on nuorisobarometrin mukaan laskenut. Heitä huolettaa tulevaisuus, heitä huolettaa ympäristöasiat, heitä huolettaa talousasiat ja nämä on ihan ymmärrettäviä huolia. Nämä nuoret on joutunut elämään koronan kanssa, opiskelemaan etänä, ovat eläneet Venäjän hyökkäyssodan aikana. Onhan tämä semmoinen sukupolvikokemus, jota ei meillä muilla ole koskaan aikaisemmin ollut. Nuorisobarometrissa viime vuodelta tosissaan sanottiin, että nuorten tulevaisuususko on romahtanut, mutta on hyvä muistaa myös se, että romahduksesta huolimatta yli puolet nuorista uskoo edelleen, että meillä on hyvä tulevaisuus ja että heillä on edessään hyvä tulevaisuus. Ja minä haluaisin, että me aikuisina tuetaan sitä ja pidetään huoli, että näillä nuorilla myös on se hyvä tulevaisuus. Myös niillä, jotka ei usko siihen hyvään tulevaisuuteen tällä hetkellä. Nyt viikonloppuna juhlitaan isoa määrää nuoria, joilla on mennyt elämässä hyvin. Meillä on 25 400 uutta ylioppilasta, jotka painaa valkolakin päähänsä. Ja meillä on varmaan toinen mokoma uusia ammattiin valmistuneita nuoria. Lukumäärää en vielä pysty sanomaan, koska en sitä Yleltä saanut, koska Yle julkaisee uudet ammattiin valmistuneet vasta tuossa 10. päivä. Monella nuorella on mennyt tosi hyvin. He on saanut kavereita opintoaikana. He on saanut kaikki vaadittavat kurssit suoritettua. He on saanut ylppärit kirjoitettua tai tehtyä näytöt, jotta sen todistuksen saa. Vanhemmat saa olla tosi ylpeitä ja somessa alkaa varmaan viimeistään perjantaina se hehkutus, että meille juhlitaan. Toki jo ensimmäisiä ylpeitä vanhempia on somessa tullutkin vastaan, kun saatiin noin ylppäreiden tulokset ja vahvistui, että meillä tosissaan juhlitaan. Toisaalta meillä on myös paljon niitä nuoria, jotka ei sit just valmistukaan suunnitellusti tänä viikonloppuna. Ei ole ehkä ollut voimia tehdä tutkinnon osia tai ylppäreistä ei päästy läpi. Tai sairastuttiin just siinä kirjoituspäivänä ja jäikin se oleellinen aihe sitten todistuksen kannalta kirjoittamatta. Mutta hekin on tehnyt varmasti parhaansa ja sekin riittää. Kaikilla ei ole ollut helppo vuosi, joko itsestä johtuvista tai johtumattomista syistä. Kaikki ei ole välttämättä saanut kotoa sitä tukea, jonka olisivat ansainneet. Tai koulussa ei ole kaikki mennyt niin kuin olisi pitänyt mennä. Mutta heistäkin saadaan olla ylpeitä. Todella moni näistä nuorista tulee saamaan kohta kirjeen. Ei ne muuten saa kirjettä enää. Ne saa sähköpostin. Mutta saat sähköpostin, jossa kerrotaan, että oot saanut opiskelupaikan. Kaikille se ei ole se ykkösvalinta, mutta aika monelle on. Moni saa jonkun opiskelupaikan ja luulen, että aika moni heistä toteaakin lopulta, että tämä 2. tai 3. tai 4. vaihtoehto olikin itse asiassa mulle just se oikea paikka. Toki osa ei myöskään saa paikkaa ja päätyy pitämään välivuoden, tai osaan pitää välivuotta ihan suunnitellustikin. Silloin kun minä hain
opiskelemaan, niin sai hakea vielä paljon useampaan paikkaan. Ja sen takia niitä hyväksymis- ja hylkäyskirjeitä tulikin paljon useampi. Oli toki myös paljon enemmän pääsykokeita, missä juosta. Ja ihan kaikkiin ei reaalisesti ollutkaan mahdollisuutta mennä. Itsekin jätin ainakin lääkiksen ja biologian pääsykokeet käymättä. Sen muistan, että minä kävin luokanopettajaksi ja erityisopettajaksi kävin pääsykokeissa ja pääsinkin toiseen vaiheeseen. Ja sitten minä kävin englanninkielisiin sairaanhoitajatutkintoihin tekemässä pääsykokeen, jonka itse asiassa jätin kesken, koska ne kysymykset oli niin outoja. Niitä hylkäyskirjeitä alkoi ensin tulla, eli ne oli niitä ohkaisia kirjeitä, missä oli vaan ei kiitos lappu. Ja sitten sieltä tuli ne hyväksymiskirjeetkin lopulta. Tänä vuonna hakeneet saa sitten tosissaan sen sähköpostin, ja vaikka niitä tuloksia on varmasti kytätty opintopolusta jo aikaisemminkin, niin jollain tavalla se sähköposti olisi ehkä miellyttävämpi kuin se kirjekasa. Ainakaan ei ole arpomisen paikkaa, että mihin lähtee opiskelemaan. Minä jouduin silloin aikoinaan arpomaan Joensuun kemian ja fysiikan laitoksen ja sitten Kokkolan sairaanhoitajakoulutuksen välillä. Siihen korkeakouluhakuun liittyy hirveästi tunteita ja onhan se ihan äärettömän merkityksellinen ajankohta nuoren elämässä. Se tuntuu sillä hetkellä, että se merkkaa ihan kaikkea, että pääseekö sinne opiskelemaan minne halus. Ja sitten vasta vuosien päästä ymmärtääkin sen, että loppujen lopuksi se oli aika lailla sivujuonne. Sitä pääsi joko sinne minne halusi tai sitä ei päässyt, mutta elämä jatkuu ja sitten tehdään uudenlaisia ratkaisuja ja valintoja. En miekään silloin 2010, kun hain, niin osannut kuvitellakaan, mihin kaikkea elämä sitten lopulta johtaa. On hirveän tärkeää, että meillä on unelmia, mutta yhtä tärkeää on myös tunnistaa se, että niihin unelmiin ei päästä, jos me ei aseteta tavoitteita ja pyritä niihin tavoitteisiin. Aina pieni tavoite kerrallaan, lopulta päästään sinne unelmaan. Sillä itse asiassa kun hain ensimmäisen kerran, niin unelmana oli tulla lääkäriksi. Ja nyt kun katsoo jälkikäteen, niin joo, oishan se reseptinkirjoitus olisi tosi kiva olla oikeus siihen, mutta en minä itse asiassa haluaisi lääkärin töitä tehdä. Mulla on paljon kivempaa hoitotyöopettajana ja leikihän minä lääkäriä aina silloin tällöin noissa meidän simulaatioissa. Koulun päättäisviikonloppu on se hetki, kun ihan kaikki on mahdollista. Ja valitettavasti se tarkoittaa myös sitä, että ihan kaikki on mahdollista. Eli tuolla nuorten parissa juhliminen kääntyy valitettavasti myös siihen suuntaan, että siellä on niitä humalaisia nuoria, jotka ei kykene huolehtimaan itsestään ja joiden kaverit ei pysty heistä myöskään huolehtimaan. Meidän aikuisten olisi tosi hyvä jalkautua nyt tänä viikonloppuna tuonne kaupungille ja huolehtii myös siitä, että nuoret pärjää siellä. Meidän on syytä huolehtia myös yleisemmin tässä yhteiskunnassa, että nuoret pärjää ja luoda sitä toivoa tulevaisuudesta ja huomisesta. Me puhutaan niin paljon ahdistavista asioista ja siitä, miten asiat on huonosti, että me samalla lietsotaan sitä nuorten ahdistusta. Me lietsotaan sitä ahdistusta myös itsessämme, mutta etenkin nuorilla ei ole niitä keinoja käsitellä sitä välttämättä yhtä hyvin kuin meillä aikuisilla. Ja sen takia olisi tärkeää, että me tuodaan esille niitä asioita, mitkä on mennyt hyvin, mitkä tulee olemaan hyvin jatkossakin. Negatiiviset, surulliset uutiset myy paljon paremmin kuin positiiviset. Ja me ei saa tuonne laajoihin medioihin niitä positiivisia asioita esille, mutta me jokainen voidaan tuoda niitä pieniä, hyviä, onnellisia asioita esille esimerkiksi somessa. Niitä hetkiä, kun ensimmäiset kielot alkaa kukkia, kun sorsanpoikaset ui lammella, kun on onnea just siinä hetkessä. Toki me aikuiset osataan tehdä se hassun stereotyyppisesti skumppalaseilla ja varpailla järvessä kuvilla. Ehkä niitä muitakin onnenhetkiä tänä kesänä löytyy, mutta tuodaan niitä esille. Ei tietenkään ole myöskään hyvä tunkea someen täyteen niitä pieniä onnenhetkiä ja unohtaa se, että maailmassa tapahtuu paljon asioita,
pitää tuoda esille myös sitä, että Gazassa kuolee lapsia nälkään ja että naisten oikeuksia ollaan rajoittamassa monessa paikkaa. Mutta jonkunlainen tasapaino meidän pitäisi löytää. Tasapaino siinä, että maailmassa tapahtuu pahaa, mutta siellä tapahtuu myös hirveän paljon hyvää. Ja toivoa on. Tälleen vanhempana näin kesän korvilla sitä toivoa. Tietysti Gracie Lou Hartin tyyliin sitä maailman rauhaa, mutta muuten aika pieniä asioita. Sitä, että lomalla saisi nukkua, lukea ja käydä treenaamassa niin paljon kuin haluaa. Sitä, että naapurit ei laulisi ihan niin kovaa, että kuuluu ehkä tälle tallenteelle. Ja ylipäätään niitä pieniä asioita. Mulla ei tällä hetkellä edes ole mitään isompaa unelmaa. Tietysti olisi ihana, kun sitä aikaa olisi loputtomasti, mutta eihän meillä koskaan tule olemaan loputtomasti aikaa. Se raja menee kuitenkin siellä noin 100 vuoden kohdilla. Trust me, on gerontologisen hoitotyön opettaja. Mutta jos siihen asti saisikin elää täysillä, nauttii mahdollisimman paljon niistä hetkistä, jotka on itselle tärkeitä ja merkityksellisiä, ja elää semmoista oman näköistä elämäänsä. Toki pitää olla niitä tavoitteitakin, ja minäkin tavoittelen sitä, että mulla olisi mahdollisuus jossain vaiheessa ottaa vuosi vapaata ja tehdä ihan mitä haluaisin. Toki kun vuorotteluvapaa mahdollisuus ei enää minun ikäpolvelle ole mahdollista, niin se on tehtävä omakustanteisesti. Ja sehän tarkoittaa silloin, että on säästettävä riittävästi tässä vuosien mittaan. Kesälomat alkaa kohta ja kesälomaan pakkautuu monesti hirveästi toiveita ja suunnitelmia. Mulla on edelleen viime kesänkin kesäloman to-do-lista kesken. Mutta lomaa ei kannatakaan asettaa liikaa paineita. Ja itse asiassa mehän tiedetään se, että kesälomien jälkeen näkyy avioeroissa piikki. Koska todetaan, että tämä ei olekaan ehkä sitä elämää, mitä nyt haluan elää. Ja sitten syksyllä jätetään ne paperit. Ainakaan avioeroa ei ole tälle kesälle omissa suunnitelmissa. Se on tälleen helppo sanoa juuri sinkkuristeilyltä tulleena. Eikä nyt varmaan hirveästi mitään muutakaan uutta ole kuvioihin luvassa. Unelmakesäloma olisi semmoinen, että mielisin 3 päivän sykleissä. Ekana päivänä käytäisiin kuntosalilla, tokana päivänä käytäisiin juoksemassa ja 3. päivänä keskityttäisiin ihan vaan kirjan lukkuun. Mutta ehkä sitä vähän kaikkea muutakin pitää tänäkin kesänä kokeilla. Ainakin käydä katsoa, mitä uusia jätskimakuja on kioskille tullut ja varmaan se mansikoista hirveästi välitä, mutta kyllä ne silti pitää joka kesä syödä. Vadelmat on enemmän minun juttu. Ja vesimelonia. Paljon vesimelonia. Mutta niitä pieniä asioita. Onnittelut teille kaikille nuorille ja onnittelut myös vanhemmille. Ja laita pinkkiä porinaa podi seurantaan, niin tiedät myös, mistä me puhun ensi kerralla.